Onks valmis? Joo. N Y E Boom. Siis mitä teette? Ok, let's antaa kameraa. Sitä nyt vai Suck or Yo eka. Mikä se maailman nimi on? Oota, mä aloitan kuvaamaan eka niin. Ei vielä. TRP mä tuun heistikas. Mä droppaan VL:nkin. Ok. Oota. Aloita lähtö. Droppaa se VL. Pystytään tänne vielä. Jumalauta, tänne tarvitsee komentoida. Oota mun ylitettä. Vittu mä odotan. Kotona. Ei niin, se on vapautinen yleinen. Lol hackeri. Täällä on vielä yksi VL. Kuka se häkkeri on? Avaa se. En vielä. Mä avasin sen. No niin. Ja mikä se maailman nimi olikaan? Me tehtiin jo. No voi. Oliko siellä paljonkin porukkaa? Kuuliko sitä? Oo. Miten niin siis oli? Nämä grupiparkourit on hankalia. Tai joku free 4 Oo. maailma. Tommi. Boys gonna find me Jason ladies. Someone hit me and someone find me. Get it back to the house right now. Yeah. No mitä? Nyt katsotaan se video. Ihan varmaan teidän äänet kuuluu sen. Kun mä oon vaikka 100% varma, niin mä voin laittaa siihen joku musiikin päälle. Ottakaa, älkää puhuka. Älkää puhuka. Täällä on vielä yksi VL. Kuka se häkkeri on? Avaa se. Mä avasin se.
Joo, taas kuuluu äänet, mut mä pistäisin jonkun musiikin varmaan. Voi. Vai mitä ootte itte mieltä? Vai haluatteko kuulua videolla? Aapeli pääsis kuuluiseksi. Joo. On noin sun! On, älä ota, on donate. Ahakaan. Ai donasko toi? Joo. Saanko mä ottaa yhden lisästapsen? Älä ota vielä ainakaan. I'm annoyed. Siis täällä on joku ihme parkour. Sitten tuolla alhaalla on jotain... Vittu. Nice. Juu, kaikki mitä sillä on. Ai donate, mä pullaan. Jaetaanko donatet? Joo, on. Tovea. Onko? Mä luulen, että se on aina joku ihan paska. Onko sulla läppäri toi Sabo? Oh. Mullakin on. Tai siis me jäi... Mä katson meitä... Mä katson, että sä bännäsit sen. Ihan varmaan kuin se on. Hankalaa. Tuo on joku ihme itemi tuolla alhaalla, mä haluan sen. Tää on joku ihme parkour, sit tän nimi on. Oota mä katon. Ja tän nimi on olekaan Free 426 VL. Mutta Aapeli, jos jossain laava semmosissa jutussa, missä on blokkeja, laavaa ja dead spikeja tällaisia, ei kannat vetää semmosia minigameja. Vittu Niin. ne on kaikki kusetusta. Ei niitä ikin pääs läpi. Ei siitä saa mitään. Vai mitä Sabo? Niin. Vittu, täällä ei oo enää tyyppejä. Ei niin, se meni niin vitu äkkiä. Katoiks sä muuten eka SB? SB oli 6000 vaan. Ois kannattanut... Saitte ehkä... Niin sä sait ehkä Groutagenin. Sait 2 vai? Joo, mä saan 2. Niin tee vitus. Mitä sä sait? Tää oli täynnä. Mä katon äsken vähän aikaa, tää oli ihan täynnä siinä alussa. Vittu. Tää... Tää saatana pullonkorkki on niin vittu. Ero, ei jumaa. Antaaks se oikeesti? Ei se ole. Antaa. Antaa. Ja mitä antaa? Ai ei saanakaan. Eikö? No, voi antaa. Älä kittaa. Eikö antanut? Vittu, sinne meni äkkiä 12 vielä. Älä. ei tuu devileä ainakaan vielä. Ei vähän aikaa. No mutta Mitä paljonkohan sanot, tulee jos mä subeja? Niin, mulla on jo aika paljon. Oottakaa mä käyn hakee vettä. Koska vesi paras. Jana, juomaan. Pikku sasperi. Itse saatana.